Aloitan kertomalla tarinan. Olipa kerran 52-vuotias mies. Hän oli koko elämänsä ollut täysin terve, mutta nyt vointi oli muutaman viikon ajan huonontunut. Hän oli kesälomalla opettajan työstään, mutta ei jaksanut tehdä niitä asioita, joista normaalisti nautti. Ei käynyt kalassa tai marjametsässä. Aamuisin hän voi pahoin, ruoka ei maistunut, hän oli laihtunut ja väsytti kovasti. Oli pakko hakeutua sairaalaan. Todettiin vaikea munuaisvaurio ja lääkäri kertoi, että elinaikaa on vain pari viikkoa. Tämä tarina kertoi isoisästäni. Hän kuoli elokuussa 1960. Siihen aikaan ei ollut tarjolla dialyysihoitoa tai munuaissiirtoa. Ensimmäiset dialyysihoidot ja munuaissiirrot tehtiin Suomessa 60-luvun puolessa välissä. Alussa potilaita oli vähän, mutta dialyysihoidossa olevien ja munuaissiirteen kanssa elävien ihmisten määrä on jatkuvasti kasvanut, kuten tästä munuaistautirekisterin kuvasta näkyy. Nykyään Suomessa on noin 2000 dialyysipotilasta ja yli 3000 munuaissiirtopotilasta. Potilaiden määrän kasvu johtuu siitä, että hoidot ovat kehittyneet ja pystytään hoitamaan yhä vanhempia ja huonokuntoisempia ihmisiä. Kasvu johtuu myös siitä, että potilaiden eloonjäämisennuste on jatkuvasti parantunut. Mutta kuinka hyvä tämä ennuste on? Dialyysihoito olisi todennäköisesti pelastanut isoisäni hengen, mutta ei välttämättä kovin pitkäksi aikaa. Viime vuosituhannella alle puolet dialyysihoidon aloittaneista eli 5 vuotta. Noin puolet potilaista sai siihenkin aikaan siirtomunuaisen ja on huomioitava, että he ovat näissä käyrissä mukana. Ennuste on parantunut niin, että nykyään lähes 60% elää 5 vuotta ja parannus on itse asiassa suurempi kuin miltä näyttää tässä kuvassa, koska nykyään otetaan entistä vanhempia ja huonokuntoisempia potilaita hoitoon. Silti emme voi olla tähän tyytyväisiä. Dialyysi tunnetaan henkeä pelastavana hoitona, mutta todellisuudessa vain 60% elää 5 vuotta pitkäaikaisen dialyysihoidon aloituksen jälkeen. Toisaalta ennuste ei ole kaikille dialyysin aloittaville sama, vaan siihen vaikuttaa moni asia. Kuten kaikissa väestöissä, myös munuaispotilailla ikä on vahva ennusteellinen tekijä. Mutta myös nuoren dialyysipotilaan ennenaikaisen kuoleman riski on merkittävä. Tutkimusten mukaan 20 tai jopa 30-kertainen verrattuna samanikäiseen yleisväestöön. Myös munuaisvaurion syy vaikuttaa ennusteeseen. Esimerkiksi diabeteksen aiheuttamaan munuaistautiin liittyy huonompi ennuste. Monet dialyysipotilaat ovat monisairaita. Heillä on esimerkiksi sydän- ja verisuonisairauksia, jotka huonontavat ennustetta. Munuaisten vajaatoimintaan liittyy usein pitkäaikainen tulehdustila, joka harvoin paranee dialyysihoidolla, ja tämä huonontaa ennustetta. Dialyysi on verenpuhdistushoitoa. Poistetaan kuona-aineita ja nestettä verestä. Mutta dialyysi ei korvaa munuaistoimintaa kokonaan. Veressä on edelleen toksisia aineita. Toisaalta onnistunut munuaissiirto palauttaa parhaimmillaan normaalin munuaistoiminnan. Mutta munuaissiirron jälkeen tarvitaan hylinnänestolääkkeitä. Ja nämä lisäävät riskiä saada infektioita ja ne lisää myös syöpäriskiä. Munuaissiirto on kuitenkin selvästi parempi hoitovaihtoehto kuin dialyysi ja siihen pyritään aina kun on mahdollista. Kaikille potilaille munuaissiirto ei kuitenkaan sovi. Tutkimustyössäni haluan kehittää menetelmiä, joilla voidaan arvioida dialyysi- ja munuaissiirtopotilaiden eloon jäämisennustetta
yksilöllisesti, mahdollisimman tarkasti ja ottamalla huomioon kaikki tiedossa olevat ennustetekijät. Jos tunnistetaan ne potilaat, joilla on erityisen suuri vaara kuolla infektiotautiin tai sydän- ja verisuonisairauteen, voidaan tämä ottaa huomioon, kun suunnitellaan dialyysihoitoa tai silloin kun pohditaan potilaan soveltuvuutta munuaissiirtoon. Ja riskipotilaille voi myös kohdistaa ennaltaehkäisevät toimenpiteet. Tärkeimpänä aineistona tutkimuksissani on Suomen munuaistautirekisterin tietokanta, jossa on kattavat tiedot Suomen dialyysi- ja munuaissiirtopotilaista. Kiitän kaikkia nefrologisia hoitoyksiköitä potilaiden tietojen lähettämisestä rekisteriin vuosikymmenien ajan. Kiitän myös potilaita siitä, että he ovat antaneet suostumuksen tietojensa käyttöön tutkimukseen. Jos katsotaan koko Suomen väestöä, on dialyysin tai munuaisten siirron tarvitsijoita onneksi vähän, vain 1 000. Mutta munuaisvauriot ovat kuitenkin hyvin yleisiä väestössä. Noin 10% on vähintään lieväasteinen munuaisvaurio, usein diabeteksen tai verenpainetaudin seurauksena. Jo lievä munuaisvaurio lisää kuoleman riskiä ja erityisesti riskiä sairastua sydän- ja verisuonisairauksiin. Munuaisvaurio lisää myös riskiä, että munuaistoiminta menetetään ja tarvitaan dialyysihoitoa tai munuaissiirtoa. Munuaisvaurioita voidaan ja kannattaa ennaltaehkäistä. Hyvä keino on hoitaa diabetesta ja verenpainetautia hyvin. Olen nefrologian professori Helsingin yliopistossa ja osaston ylilääkäri HUSissa. Työssäni hoidan munuaispotilaita, opetan nefrologiaa tuleville lääkäreille ja teen tutkimusta munuaistaudeista. Munuaispotilaiden hoito ja ennuste ovat parantuneet huomattavasti vuodesta 1960. Haluan työlläni parantaa munuaispotilaiden ennustetta edelleen.